Mä olen Pia Suvivuo ja olen koulutukseltani terveydenhoitaja ja terveystieteiden tohtori. Mä oon väitellyt 2011 toukokuussa 9-luokkalaisten tyttöjen seksikäyttäytymisestä ja lähinnä seksuaalista itsehallinnasta ja seksuaalikasvatuksesta tähän liittyen. Ja tällä hetkellä mä työskentelen Turun ammattikorkeakoulussa päätoimisena tuntiopettajana ja opetan terveyden edistämisen koulutusohjelmassa opiskelevia ylempää ammattikorkeakoulututkintoa suorittavia opiskelijoita. Ja seksuaalikasvatus, jota mä oon aikanaan tuolla Joensuussa nuorena tyttönä saanut, niin sen voisi kiteyttää oikeastaan siihen lauseeseen, että hillitse himosi, hallitse halusi, hetken hurmio, voi olla elämäsi turmio. Ja tämä sisältää aika paljon sen ajan, eli 70-luvun seksuaalikasvatuksen perusajattelutapaa, eli hyvin pitkälti varoittelevaa ja seksuaalikäyttäytymisen riskeihin painottuvaa tiedon antamista oli sen ajan seksuaalikasvatus. Mä oon Katna Bildiuskin sairaanhoitaja ja kätilö, ja kätilön koulutuksessani hyvin varhain huomasin sen, että kätilöille ei siihen maailman aikaa puhuttu seksuaalisuudesta tai seksistä kovinkaan paljon. Aloin hankkia itselleni lisäkoulutusta seksuaalisuuden tiimoilta ja melko varhain tämän seksologin uran aikana hakeuduin Väestöliittoon tai pääsin Väestöliittoon töihin ja siellä olin 12 vuotta nuorten seksuaalikasvatushankkeessa. Nyt mä oon ollut Turun sosiaali- ja terveystoimessa terveyden edistämisen yksikössä toiset 12 vuotta ja mulla on seksuaalipedagogin auktorisointi. No, mä oon syntynyt 58. Silloin ei varmaankaan seksuaalikasvatettu juuri mitenkään. Et se seksuaalikasvatus, mitä silloin saatiin 60-luvulla, kun mä oon ollut lapsi, tai sitten 70-luvulla, kun mä oon ollut teini, niin oli ehkä enemmän semmoista, että piti rivien välistä itse hoksata, mistä tässä on kyse. Tai sitten koulusta ehkä jossakin määrin tuli seksuaalikasvatusta, mutta meillä se pääsääntöisesti oli kuukautisista ja kuukautissuojista puhumista. Et aika vähällä seksuaalikasvatuksella olen itse päässyt. Seksuaalikasvatuksen tehokkuutta on aika vaikea arvioida ja sitä on maailmassa tehty kohtuullisen vähän vielä. Ja syynä tähän on muun muassa se, että vaikuttavuutta ja tehokkuutta on vaikea arvioida seksuaalikasvatuksessa, koska siellä on niin paljon tällaisia muuttuvia tekijöitä, eikä voida suoranaisesti sanoa, että mikä toimii varmasti ja mikä toimii ei ja mikä on sitten ulkoapäin tulevien tekijöiden vaikutusta, eli muuttuvia, liikkuvia palasia. Siinä on niin paljon yhteiskunta ja sosiaalinen ympäristö ja kulttuuri ja muut tekijät vaikuttaa. Niiden erottaminen sitten toimivasta ja tehokkaasta seksuaalikasvatuksesta on vaikeaa. Mutta sen voisi sanoa, että tutkimukseen perustuva, näyttöön perustuva tieto tulisi olla seksuaalikasvatuksen pohjana, eikä olettamukset tai arvailut tai stereotypiat, vaan ne tutkittuun tietoon sen pitäisi aina perustua. Ja toinen tärkeä asia on se, että kohderyhmä, eli tässä tapauksessa nuoret, niin täytyisi tuntea, että tehokasta ja toimivaa seksuaalikasvatusta voidaan antaa. Ja siinä on tärkeä tuntea se nuorten maailma, se sosiaalinen ympäristö, arvot, asenteet, missä nuoret elää. Ja nuorten ajattelutapaa pitäisi tuntea vähän myös, jotta ymmärtäisi, että minkälaisissa tilanteissa nuoret elää ja seksuaalisuuteen liittyviä päätöksiä tekee. Eli se arvomaailma, ajattelumaailma olisi hyvä tuntea. Ja sen lisäksi myös ihan se seksuaalikasvatuksessa tai opetusryhmä ja ne nuoret, joille sä seksuaalikasvatusta annat, niin tulisi tuntea. Eli jos sulla on luottamuksellinen hyvä suhde nuoriin, he uskaltaa kysyä. Ja ottaa kantaa ja laittaa itseensä likoon siinä seksuaalikasvatustilanteessa niin, että ovat avoimia ja osallistuvat esimerkiksi erilaisiin tehtäviin, niin se on tärkeä. Ja myöskin sen seksuaalikasvatusryhmän tiedot ja taidot olisi hyvä tietää myöskin etukäteen ainakin jotakin siitä, että ei ihan puhu joko yli tai ali sen, mitä nuoret jo tietävät.
Tehokas ja toimiva lasten seksuaalikasvatus lähtee siitä, että me aikuiset aletaan pohtia sitä, että mitä se seksuaalisuus ylipäätänsä on. Aina tavallista on se, että seksuaalikasvatus erityisesti lasten kohdalla herättää kovin voimakkaita tunteita. Ja sitten kun aikuisilta kysyy, että miten sä miellät tämän seksuaalikasvatuksen tai ylipäätänsä seksuaalisuuden, niin siihen ei oikein osata antaa vastausta. Eli hyvä ja toimiva seksuaalikasvatus lähtee siitä, että aikuiset määrittelevät ensiksi sanan seksuaalisuus. Sitten meidän pitää vähän miettiä, mikä on kasvatus. Ja kasvatus mun mielestä tarkoittaa sitä, että me opetetaan lasta meidän yhteisön, meidän perheen, meidän yhteiskunnan tavoille. Ja seksuaalikasvattajana mä sitten mietin, mitä mä haluan tästä seksuaalisuudesta eteenpäin välittää. Nuoret tarvii edelleen perusfaktatietoa seksuaalisuuteen ja seksikäyttäytymiseen liittyvistä asioista, eli seksuaalinen kasvu ja kehitys, seksuaalinen moninaisuus, itsemääräämisoikeus, sukupuolitaudit, raskauden ehkäisy ja sukupuolitautien ehkäisy myöskin, niin ne on niitä fakta-asioita, joita kaikkien pitää tietää. Ja sen lisäksi tänä päivänä tarvitaan tämmöisiä neuvottelutaitoja, hyvää itsetuntemusta ja tällaisia taitoja, tämmöisiä asioita pitäisi seksuaalikasvatuksessa opettaa ja harjoitella nuorten kanssa. Että erilaisia rooliharjoituksia, case-tapauksien käsittelyä, neuvottelutaitoja, harjoituksia, draamaa, simulaatiota, tämän tyyppisiä vuorovaikutteisia menetelmiä, johon nuoret voi osallistua itse ja sitten keskustella ja työstää näitä asioita yhdessä muun ryhmän kanssa, niin tämän tyyppistä opetustapaa pitäisi lisätä nuorten seksuaalikasvatuksessa. Aikuisille kerrotaan, että on tärkeää, että he pohtivat heidän perheen seksuaalikulttuuria. On tärkeää, että he miettivät, miten tunteita osoitetaan, minkälaisia sanoja käytetään. Sitten kun se lapsi tulee maailmaan, niin sen lapseen aletaan suhtautua lämpimästi ja hellästi koskettaen niin, että lapsi vanhempiensa ja hoitavien aikuistensa silmistä näkee, että hän on tärkeä ja rakastettava henkilö. Jonain päivänä se lapsi osaa kysyä 2-3 vuoden iässä, että mistä mä olen tullut. Ja aikuinen vastaa, että sä olet tullut kohdusta ja kohtu on äidin, jos on äidistä kyse tai jos lapsi on adoptoitu, niin riippuu mitä lapselle on siinä vaiheessa kerrottu, mutta naisen vatsassa ja siellä vauvat kasvavat. Lapsi on todennäköisesti hyvin tyytyväinen. Jonain päivänä hän keksii kysyä, mistä mä menin sinne. Ja se on ehkä se seksuaalikasvatuksen ensimmäinen aika tiukka paikka. On pakko ruveta puhumaan isän pippelistä ja äitin pimpistä. Lasten seksuaalikasvatuksessa olennaista on siis kuunnella lasta. Mitä lapsi kysyy, mitä lapsi sanoo. Ja kun lapsi kysyy asioita, jotka aikuisen mielestä ei mitenkään voi olla sen lapsen itse keksimiä tai lapsen ikäkauteen sopivia, niin sillä aletaan selvittää, että mistä lapsi on niitä asioita kuullut. Silloin kun ympärillä on paljon seksuaalisia viestejä seksuaalisesti aktiivisilta ihmisiltä tai seksuaalisesti jopa kiihottavia viestejä, niin lapsi saattaa ikään kuin turhan aikaisin kuulla asioita, jotka ei hänen ymmärryksensä mahdu. Ja silloin aikuisen pitää todella tarkalla korvalla kuunnella, onko tämä kysymys lapsen oma vai onko se jonkun muun ikään kuin ulkopuolelta tulleen häirinnän aiheuttama kysymys. Näyttöä nuorten seksuaalikasvatuksen tuloksellisuudesta ja toimivuudesta on muun muassa sellaista, että silloin kun opettajana on sellainen seksuaalikasvattaja, jolle on luontevaa puhua seksuaalikasvatuksesta, niin silloin se on toimivaa ja tehokasta. Näyttöä on myös siitä, että silloin kun seksuaalikasvatuksen tavoitteena on suvaitsevaisuuteen kasvattaminen, niin se myöskin on silloin tehokkaampaa kuin jos se olisi vaikka pidättyväisyyteen ohjaavaa tai sitä tavoittelevaa. Näyttö myös on siitä, että sekaryhmät, eli tyttöjen ja poikien yhteiset ryhmät, on tuloksellisempia pääsääntöisesti kuin mitä on nyt, jos tytöt ja pojat on erikseen. Ja silloin, kun käytetään tällaisia vuorovaikutteisia osallistavia menetelmiä, eli esimerkiksi draamaa ja,
ja rooliharjoituksia, niin silloin seksuaalikasvatus on tehokkaampaa kuin jos pelkän luennon tai materiaalin jakamisen tai muun yksipuolisen ja tämmöisen ylhäältä päin annettavan tiedon menetelmillä seksuaalikasvatusta annetaan. Kuten mä aikaisemmin jo tuossa mainitsin, niin tyttöjen ja poikien sekaryhmissä toteutetusta seksuaalikasvatuksesta on näyttöä. Ja on tosiaan hyödyllistä, että tytöt ja pojat on samassa ryhmässä keskustelemassa seksuaalisuuteen ja seksikäyttäytymiseen liittyvistä asioista, koska silloin mahdollistuu heidän keskinäinen keskustelu paremmin, mikä kuvastaa sitten niin kuin myöskin sitä tilannetta, mikä todellisuudessa on, jos neuvotellaan kondomin käytöstä tai siitä, että edetäänkö seksisuhteessa yhdyntään vai ei, niin silloinkin he joutuu keskustelemaan tietenkin tyttö ja poika keskenään, ja sen takia, kun tämmöistä vastakkaisen sukupuolen kohtaamista ja keskustelu näistä asioista yhdessä, niin on hyvä harjoitella sitten tämmöisessä ohjatussa luokkatilanteessa. Mutta jos mulla olisi valta, niin mä kyllä käyttäisin sekaryhmiä että tyttöjen ja poikien erillisiä ryhmiä. Et jos olisi paljon resursseja käytettävissä, niin toisaalta olisi hyvä, että tytöt voisivat keskustella keskenään joistakin heitä mieltä askarruttavista kysymyksistä, joita vaan tyttöjen kanssa voi keskustella. Ja vastaavasti pojilla samalla tavalla. Et ujoimmilla nuorilla on usein vaikea keskustella sekaryhmissä, että sen heidän kannalta olisi hyödyllistä, että olisi erikseen tyttöjen ja poikien ryhmät. Mutta jos, niin kuin sanoin, jos olisi valtaa ja resursseja paljon, niin molempia käyttäisin, koska niillä on erilaiset hyvät, kummassakin on hyvät ja huonot puolensa, ja molemmille olisi kyllä käyttö. Internet ja tekniikka ylipäätään luo kyllä monenlaisia eri mahdollisuuksia seksuaalikasvatukselle. Mutta tätä kysymystä voi tarkastella hyvin monesta eri näkökulmasta. Elikkä periaatteessa tekniikka ja internet on hyvä, ja sitä voitaisiin enemmänkin ehkä valjastaa seksuaalikasvatuksen päämääriä varten. Mutta ongelmana siinä on se, että miten ohjata nuoria oikeille luotettaville sivustoille ja miten osata käyttää sitä niin, että se oikeasti palvelee seksuaalikasvatuksen tavoitteita. Että kyllä internettiin pitäisi saada luotettavia, hyviä, nuoria, kiinnostavia seksuaalikasvatuksen sivustoja ja systeemejä, niin, mutta se, että miten sen saa niin kuin pidettyä hanskassa ja ohjattua nuoret ja miten saada nuoret vakuuttuneeksi siitä, että tämä on luotettavaa tietoa, tähän kannattaa uskoa. Koska netissä liikkuu niin paljon sellaista ei-luotettavaa, ei-rakentavaa, ei-hyödyllistä seksuaalisuuteen ja seksuaalikasvatukseen liittyvää tietoa. Mutta ehdottomasti kannattaisi hyödyntää seksuaalikasvatusta enemmän, kun se tapahtuu ohjatusti ja kontrolloidusti ja sellaisten sivustojen ja järjestelmien varassa, jotka on asiantuntijoiden tekemiä ja näyttöön perustuvia. Kodeissa pitäisi entistä enemmän puhua seksuaalisuuteen liittyvistä asioista, koska sitä tulee joka tuutista maailmalta ja mediasta ja joka puolella. Ja se, millä tavalla kotona olisi hyvä tätä nuorten seksuaalista kasvua ja kehitystä tukea, on muun muassa se, että puhutaan kuukautisista ja siemensyöksystä ja puhutaan seksistä ja ihan samoja yhdynnästä ja ehkäisystä ja tämän tyyppisistä asioista ihan asioina. Se, että nuoret usein murrosikäisenä ovat vähän henkisesti allergisia vanhempien kanssa keskustelulle, mitä tulee seksuaalisuuteen liittyviin kysymyksiin, niin se olisi hyvä aloittaa jo riittävän ajoissa, eli ihan jo ennen kouluikää eri vaiheissa, silloin kun nuorelle asiat tulee ajankohtaiseksi ja mitä kysymyksiä milloinkin seksuaalisuuteen liittyen herää, niin ottaa ne silloin esille. Eikä kannata vanhempia odottaa sitä, että okei, sitten kun on riittävän vanhoja ja sitten voidaan puhua. Tai sitten kun murrosikä tulee, niin sitten puhutaan siemensyöksystä tai kuukautisista.
tai muista asioista, että mieluummin sitä ennen hyvissä ajoin. Ja tietysti olisi hyvä puhua luonnollisena asiana tietenkin, että kaikille, kaikki kasvaa ja kehittyy ja tulee muutoksia kehossa ja mielessä ja kroppa muuttuu. Ja se on hyvä asia, niin kuuluu tapahtua. Ja semmoinen positiivinen viesti, mitä seksuaaliseen kasvuun ja kehitykseen tulee, niin sellainen kannattaa, semmoinen sävy pyrkii säilyttämään, että nuoret kokisi, että vanhempienkin mielestä on ihan ok ja on normaalia luonnollista, että kasvetaan ja kehitytään ja kasvetaan eri tahtia ja eri tavalla kukin. Lapsen seksuaalikasvatuksesta vastaa, niin kuin muustakin kasvatuksesta, tietysti koti. Vanhemmilla on oikeus ja ennen kaikkea velvollisuus kertoa lapselle ihmisyyteen, ihmiselämään kuuluvia asioita. Jos lapsella ja aikuisella on hyvät välit, lapsi luottaa aikuisiin, vanhempiinsa, niin hän uskaltaa kysyä aikuisilta, omilta vanhemmiltaan, kysymyksiä niistäkin asioista, jotka saattavat hänen mielestään vaikuttaa kummallisilta. Esimerkiksi aikuisten seksiin tai vaikka pornon esille tuomiin kysymyksiin. Silloin aikuinen kuuntelee lasta, vastaa, saattaa kysyä, tai ehkä voisi sanoa suosittelen, että kysyy, mistä sä oot tollaista kuullut. Ei niin, että lapsella on sellainen olo, että nyt jäin kiinni jostain väärästä, vaan sillä tavalla, että lapselle kerrotaan, että jutellaan yhdessä tästä asiasta. Tuommoisen asian oot kuullut, että mistä sä oot sen kuullut ja miten te ootte jutellut siitä asioista kavereiden kanssa tai missä sä oot nähnyt. Niin lapselle tulee sellainen olo, että vaikka asia on kummallinen, saattaa olla jopa vähän uhkaava, niin aikuinen on tässä lähellä ja aikuisen käyttäytyminen viestii lapselle, että ei mitään hätää, me jutellaan tämä asia ihan kaikessa rauhassa. Lasten seksuaalikasvatuksesta puhuttaessa kuulee tavallisemmin mainittavan, että seksuaalikasvatuksen pitää olla lapsen ikätasoon ja kehitystasoon sopivaa. Se tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että me tiedetään lapsen emotionaalisen ja kognitiivisen kehityksen taso, tiedetään mitä lapselle voi jutella, mitä häneltä voi olettaa, että hän osaa, mitä hän ymmärtää. Ja aikuinen selittää asiat sillä tasolla, että se on lapselle mahdollista ymmärtää. Kuunnellaan tarkkaan, mitä lapsi kysyy, ja vastataan vain siihen. Nuorten seksuaalikasvatus on hyvin pitkälle perustunut siihen ajatteluun, että kun nuorille jaetaan tarpeeksi paljon tietoa, faktatietoa, niin sitä myötä automaattisesti heidän toimintansa muuttuu järkiperäiseen ja toivottuun suuntaan. Että tieto luo sen pohjan, jonka perustalta tehdään näitä seksuaalisuuteen liittyviä päätöksiä, eli pelkän tiedon varassa. Mutta näinhän ei tietenkään ole, koska tunnetekijät ja monet sosiaaliset ja muut tekijät vaikuttavat siihen, että miten nuoret seksikäyttäytymisessään toimii. Et vaikka tietoa olisi, niin silti tunnetekijät vaikuttavat paljon, sosiaaliset tekijät ja monet muut tekijät. Et se ei ole pelkästään se tietoaines, minkä perusteella nuoret toimii. Ja sen takia ollaan onneksi huomattu se, niin kun myös tunnetaitoja ja itsetuntemusta tulee lisätä nuorten seksuaalikasvatukseen, jotta se voisi olla toimiva ja jotta se oikeasti palvelisi nuoria niissä tilanteissa, mihin he sitten käytännössä, mitkä tulee vastaan sitten, kun he sopivan kumppanin löytää. Eli onneksi nämä tunnetaidot ja neuvottelutaidot ja itsetuntemus ja tämän tyyppiset asiat ovat tulleet mukaan seksuaalikasvatukseen ja niiden osuutta mun mielestä pitäisi lisätä. Se, mikä on seksuaalikasvatuksen yhtenä haasteena tänä päivänä, on se, että miten tutkimus- ja näyttöön perustuva tieto voi kilpailla esimerkiksi just internetin tiedon ja median ja viihdemaailman tuottaman seksuaalisuuteen liittyvän tiedon kanssa. Et miten me erotutaan joukosta ja miten me saadaan korjattua niitä kenties vääristyneitä käsityksiä, joita media ja tämmöinen ympäröivä liberaali seksuaalikulttuuri luo nuorten seksuaalisuuteen liittyen. Ja näiden valitsevien niin kuin seksuaaliterveydelle haitallisten käsitysten niin kuin murtaminen ja korjaaminen on yksi meidän seksuaalikasvatuksen keskeisistä haasteista. Lasten seksuaalikasvatuksen
tulevaisuudessa mä toivoisin näkeväni runsaasti tutkimustietoa, pohdittaisi sitä, miten se lasten seksuaalikasvatus olisi järkevintä tehdä, millaisilla metodeilla. Sinne tulisi hyviä aineistoja niin, että ne pimpit ja pippelit ja pyllyt ja tisut ei olisikaan enää rumia asioita, vaan olisi hienoja asioita, jotka tekee meistä miehiä tai naisia tai sukupuoleltaan jotain muuta, jos lapsen kohdalla nyt siltä näyttää, että hän ei samaistu tyttöihin tai poikiin. Mä näkisin lasten seksuaalikasvatuksen tulevaisuudessa mielelläni tosi paljon yhteistyötä. Mä näkisin kovin mielelläni sen, että seksuaalikasvatus olisi yksi merkittävä osa varhaiskasvatuksen suunnitelmaa ja varhaiskasvattajien opetusta. Mä haluaisin nähdä sitä myös paljon äitiysneuvolassa ja lastenneuvolassa. Tuntuu, että mitä enemmän siitä puhuttaisiin, niin sen enemmän meidän lapset hyötyisi. Ongelmahan tässä on se, että me ei nähdä sitä tuloksia kovin nopeasti, vaan lasten seksuaalikasvatuksen tulokset nähdään heidän ollessaan aikuisina ja heidän omissa aikuisrakkaussuhteissa. Kun me pohditaan lapsen seksuaalikasvatusta, lasten seksuaalikasvatusta, pitää aina lähteä siitä, että mitä se seksuaalisuus on, mitä se kasvatus on, miten mä aikuisena suhtaudun tähän asiaan, millaista viestiä mä haluan viedä eteenpäin. Haluanko mä kertoa, että seksuaalisuus on hieno asia ja se tekee ihmisen elämästä hyvän ja mahtavan ja siitä saattaa seurata myös tykkäämistä, seksiä, hyvän olon tunteita. Vai kerronko mä niille lapsille, että tämä on nyt jotenkin vähän hankala juttu. Jos me aikuiset mietitään, kumpi me valitaan, niin eikä se hyvän eteenpäin vieminen olisi se parempi vaihtoehto. Nuorille täytyy antaa positiivista seksuaalikasvatusta. Heitä täytyy opastaa nauttimaan ja iloitsemaan omasta seksuaalisuudestaan. Eli heille täytyy sen lisäksi, että heitä opettaa sanomaan ei, heille täytyy antaa eväitä myös siihen, että he osaa sanoa kyllä silloin, kun tilanne ja kumppani ja omat intressit ja tarpeet on sopivat. Ei pelkästään eitä, vaan myös kyllä.